Ei muuta kuin morjesta päivää vaan kaikille. Tosiaan tuossa aikaisemmassa jaksossa käytiin täällä Hossassa jo kalalla ja silloin oli puhetta, että uusi reissu tänne tullaan tekemään. Ja tänään me Jonin kanssa suunnattiin tänne Hossa isoon valakkeeselle. Täällähän me ollaan aikaisemminkin käyty ja laitetaan sitten linkkiä videoon tuohon yläpuolelle. Niin vähän saatte kuvaa, että minkälainen paikka tässä kyseessä on. Tämä tosiaan on tämmönen harjulampi, erittäin kirkkaat veet, tyylikkäät maisemat on täällä. Kalalajeja löytyy laajasti, mutta ne tavoitekalat, mitä tänään lähdetään tavoittelemaan, niin on se ahven ja taimen. Ajatuksena, että miten me aloitetaan tätä päivää, niin on tuo vetouistelu. Noissa vaappoissa, mitä käytetään, niin on sitten painon syväjiä laitettu. Muun muassa vaappuja ajateltiin tuossa vettä ja kokeilla erilaisia vaappuvalikoimia, että mihin se kala rupeaa sitten mahdollisesti tarttumaan. Ja itessään paikkoja, mistä ruvetaan kokeilemaan, niin on lähinnä nuo syvät vesialueet, niin siellä se taimen luultavasti lymmyilee. Vene tähän päivään hommattiin Hossa luontokeskukselta. Tosiaan sieltä on vuokrattava näitä veneitä, niin jos tänne on tulossa, niin sitä kautta veneen tänne saapi. Niin oikeastaan niin iso vesi, että on järkevää tällä veneellä tähän päivään lähteäkin. Mutta ruvetaan asimoja virittämään vettä ja katsotaan, miten se onnistuu nappaamaan tuohon vetouisteluun ja tarvittaessa sitten jikihommiin jossain vaiheessa vaihdella. Hyvä vauhti olla tässä päivässä pääsy. Semmoinen pari tuntia olla uistimme vejettynä ja 4 vappaa meillä tänään on ollut käytössä. Ollaan laittu tuommoista kaveri spinneriä ja kostovaappaa muun muassa ihan särkivärissä ja sitten pikkuista salamon vaappaa semmoista ärtsyvärissä, että vähän monenlaista ja erilaisia uistimia olla laitettu tosiaan vettoon ja toistaiseksi pelkästään kertaalle ollut tuommoinen vähän isompi pohjakosketus, oli semmoinen 7 metrin vesi, niin ainakin huomattiin siinä, että hyvin näkyy nuo syvääjät toimiva, että päästään kyllä tarpeeksi syvään vetteen sitten. Niitä on mahdollisuutta säättää sitten vielä lisääkin, jos katsotaan tuossa, että miten niitä, minkälaisen syvyyden sitten tuossa laitellaan. Mutta Joni tosiaan on tuolla soutupelissä ollut ja luottata on käytössä, niin millepä se siellä päässä näyttää se homma, että näkyykö se luottamissa tavaraa. Ollaan tosiaan ensimmäistä kertaa tällä isovalakkeisella ja tällä kesäaikaa ja otettiin tuon kaikoluotta ihan mielenkiinnon vuoksi matka, että saadaan noita syvyyskäyriä tarkemmin tutkittua vaikka ihan talaujakin ajatellen. Ja ollaan tässä alakkuun pyöritty tuossa 10 ja 20 metrin välillä ja ollaan vähän katseltu, että mistä niitä pienempää syöttikallaa ja isompaa saaliskallaa voitaisiin löytyä. Ja tähän mennessä ei ole mitään semmoista erityisen hyvää paikkaa löytynyt. Kierretään vähän tämmöisellä isommalla sektorilla ja katsellaan sitten tarkemmin, missä ruvetaan myöhemmin pyörimään. Ja 17-18 astetta näyttää olevan tuo pintalämpötila vielä, eli pitäisi ihan syönti halukkuutta kalalla olla. Mutta eipä siinä, niin jatketaan soutelua ja katsotaan, mistä lakkaa kalaa nappaa. Niin, ensimmäinen kala kiinni. Monta tuntia tässä meni. Katsotaan minkälainen se on. Ei lajistakaan mitään tietää. Jarru on vähän löysämmällä, niin tarvittaessa löysä.
pääse. Onko se ahven vai? Kato mikä ahven, Tomi. Ei saakin. Otahan Tomi tuota haavi esille. Se on sinne sinun luon. No niin, onpa komiaa. Tulee tähän haavit tässä seuraavaksi esiin tämä kaveri, niin katsotte miltä näyttää. Tuossa kallaava syytellessä tosiaan alkoi tuo vesi saa yltymään, niin piti outella vähän aikaa, että meni pahin kuoro ohi, että saadaan tuo kalatilanne kuvattua. Niin otetaan mitat ja paino, että minkä kokoinen kala se tosissaan on sitten. Niin sen verran, että kolokattu on tuo ahve, että ei turhaan kiduta tuossa. Niin. Laitetaan tuohon tuo mittanaa, tuommoinen vanhan kansan noa-aikainen mitta. Laitetaan tuo tuohon ja otetaan tuosta tuo ahve. Ja niin paljon tavaraa, että eihän tänne kohta sovi. Tuo on tuossa ja noin, niin sehän yli 46 senttiä. 46,5 vuossa, mutta aika lähellä. Sitten otetaan seuraavaksi tuo paino. Mennäänkö kuinka paljon yli kiloa? Ihan mielenkiintoinen nähdä. Siinä 1,36 ja 1,4 välillä heittelin. Varmaan tuo 1,36 aika lähellä. Komia ahve. Komia ahve, niin otetaan vielä siitä tuommoinen. Näin sitä tultiin pois hakemaan. Ei muuta kuin jatketa tähän kalastusta ja toivot, että tarvit ei jäänyt tähän. Päivä alkaa kääntyä illan puoleen pikkuhiljaa ja ollaan semmonen 7 tuntia kalasteltu oikein niin ahkerasti lamppeen ympäri soutamalla ja ei ole taukoja oikeastaan pidetty ollenkaan tähän mennessä, niin nyt tuli tuo ukkoskuuro tuohon päälle jytisemmään, niin pidettiin tämmönen vähän pitempi makkaranpaisto hetki tässä ja Tomi taisi syödä pikkusen pizzapalankin tuohon pahimpaan läkkään ja kallaa ei ole tänään oikein liiaksi tullu, yksi tärppi, mutta se oli sitäkin parempi, että ahveennätykset meni kerralla sitten uusiksi. Ja ollaan tähän mennessä tosiaan kalasteltu oikeastaan koko päivä tuolla 10-20 metrin syvyyksillä, niin huomattiin, että ehkä sitä varsinkin parempaa ahventa oli siellä vähän matalemmassa vesessä, niin suunnataan sitten illaksi sinne vähän matalempiin vesiin ja katsotaan sitten vähän, että vaihdetaanko viehetä vai mennäänkö vielä samalla linjalla. Kyllä, ja se kohta, mistä Jonille se kalatärppi tuli, niin siinähän oli vettä semmonen 7 metriä, ihan pikkusen ennen sitä tärppiä, niin kaikuluottota siinä seurasin. Kolme semmoista ihan oikeasti isoa kalakaarta siinä näkyy, niin heti Jonille sanoi, että nyt on ihan oikeasti isompia kaloja. Kuitenkin kun päivä oltiin siinä soueltu, niin huomatte, että parempia kaloja siinä on. Ja sieltähän se Joni onnistui sitten ennätysahvene sitten saamaan. Jikiäkin kokeiltiin tuossa pari kertaa päivän aikaa, mutta se ei oikeastaan tuottanut semmoista haluttua tulosta, mutta tulipahan semmoista sitäkin kalasmuutta tässä kokeiltua, että sitä ei kuitenkaan tiedä ikinä, että mikä se mikäkin päivä sitten toimii. Mutta mahat pullana suunnattaa nyt takaisin tuonne vetouistelun pariin ja katsotaan, mitä saadaan tänään vielä mahdollisesti siiman päähän.
Kello on nyt 10:10 ja kohtuu hämärä alkaa laskea tänne Hossa yllekin. Ja tässä ollaan useita eri vieheitä kokeiltu tuo ruokatauon jälkeen. Tuossa pari semmoista ihan hyvää tärppiä ollut, mutta ei kuitenkaan ne pysynyt kiinni. Se jää vähän epäselvästi mitään kaloja, että sen verran lyhyen aika oli kaiken kaikkien kiinni, niin ei oikein päässyt tuntumaan, että mitään kaloja mahdollisesti oli. Sen verran myöhään on, että vielä joku rinkula tässä tosiaan tehdään. Sinänsä ihan hyvä tämmönen hämärä ajankohta tähän esimerkiksi taimenen kalastukseen, että pitäisi olla ihan aktiivinen tähän aikaan. Kokeillaan tässä muutama rinkula vielä tehdä ennen kuin ruvetaan tätä iltaa lopettelemaan, niin katsotaan saadaanko vielä tärppiä aikaiseksi. Reissu alkaa loppusillasta vaille valaamis. Tuossa viimeiset kierrokset pyörätettiin saaren ympäri, vaan ei kuulunut nykyä tällä kertaa. Niin se yksi kala tosiaan meille jäi saalliksi tällä kertaa ja täytyy uskoa, että kyllä se kala oli muuten viisampi tällä kertaa meitä. Ja tästä pikkuhiljaa ruvetaan kamppeita verittelemään autoon ja lähdetään pois ajelemaan. Niin tämmönen mukava lyhyt 16 tunnin reissu tällä kertaa tehtiin. Niin pysyhän mukana jatkossa ja palataan ensi jakson parissa asiaan. Ei muuta kuin morjentis.